Suomalaiset naiset ovat palvelleet nyt rauhanturvaajina viikon ajan. Ajankohtaisen kakkosen reportaasisarja Kuvia Suomesta seurasi naisten matkassa Niinisalosta Jabal Maruniin Libanoniin. Ohjelman on suunnitellut ja ohjannut Kari Mokko. Montako kertaa sä oot nyt muotoillut tuossa? Se on nyt viikolla. Kun mä en ole muotoillut sitä yhtään kertaa vielä. Sen takia tää nyt on tämmöinen. Meillä on tässä paretin sovitus meneillään. Tässä muotoilla nämä matut. Tähän pitäisi muotoilla kaikkien taiteen sääntöjen mukaan. Eli 3 kertaa pitäisi kastella tämä paretti ja sitten laittaa semmoinen märkä rätti sinne sisäpuolelle. Ja se pyyhe on liian iso. tähän päälle. Eikö se pitäisi se panna näin, kato tälleen näin. Liinat tulee tänne sisään. Niin. Seuraava. Mistä se musta on? Täällä. Voisiko herra toimittaja ottaa meistä kuvaa? Kertainen kamera, niin eiköhän se onnistu. Paina tuota punaista. Nyt tulee hyvä! Nyt on aika hyvä. Läyhy tarkoittaa YK-slangissa kaikkea erinomaista, hyvää, upeaa. Ja tässä tapauksessa se tarkoittaa lähinnä sitä, että me Libanoniin lähtijät haluaisimme, että tästä keikasta tulisi erinomainen. Yleensä naisten keskuudessa usein esiintyy tällaista kuppikuntaisuutta ja selän takana puhumista, epäsuoraa, kaikkea tällaista. Niin tässä porukassa ei kyllä ole ollenkaan sellaista. No en tiedä, selviänkö mä niin kuin miehet ja selviän niin kuin naiset selviää. En yritä kilpailla heidän kanssaan millään tavalla, että he osaavat kyllä nämä omat asiansa ja monet muutkin asiat paljon paremmin kuin me. Että mä oon menossa hakemaan sieltä haastetta itselleen. No, täällä armeijassa ollaan joukkue ja tehdään niin kuin käsketään. Siviilissä käytän enemmän omia aivoja. Pasi 3, 2 yhteiskokeilu. Meidän keski-ikä on 31 vuotta. Meillähän on jo omat toimintamallit ja tämmöiset. Meitä on ehkä... Vaikeampi saada taipumaan oikeaan muotoon. Niin, juuri näin. Tuonne muiden poikien mukaan ne lähtevät teltan läheltä jostakin liikkeelle paikan tietysti. Pistääkö tämä nyt tuonne päähän? Olen ollut sairaanhoitajana 17 vuotta, kiertänyt maailmaa, nähnyt kaikenlaista. Ja tottahan se istuu syvälle se auttamisen halu ja elämän ylläpitämisen halu. Sairaanhoitaja lupauksessa jo luvataan ylläpitää elämää. Totta puheen onhan tämä nyt vähän outoa, että olen Punaisen Ristin komennuksilla ollut kenttäsairaaloissa ja enemmänkin joutunut poistamaan näitä luoteja kuin lippaa-aseella. Kaikkeen tottuu ja tämä on aika mielenkiintoinen koulutus. Mitäs kaikki olisivat nähneet?
näiden tekemiä jälkiä? Olen nähnyt näitä Kambodžan rajalla, Afganistanin rajalla, siellä enimmäkseen. Pieniä lapsia, naisia, nuoria miehiä. Kaikkia. Paljon lapsia oli Afganistanista tulleita potilaita. Entäs jos Libanonissa tulee niin surkea tilanne, että todellisuudessa täytyy ruveta ampumaan ja vieressä poterossa on nainen, niin luotatko sä naisen yhtä paljon kuin vanha armeijakaveri? Kyllä. Minkäs takia teille ei pistoolia annettu? Meille sanottiin, että se on ehkä vaarallisempi käsitellä. Ruotsalaiset ovat kuulemma ampuneet itseään siitä. Nimenomaan tästä syystä. Pystyttekö te ampumaan sissiä päin näköä tarpeen vaatia? Totta kai, sama ja muiden henki siitä on kiinni. Tavallinen suomalainen mies epäilee, että osuuko nainen ollenkaan, varsinkaan rynnäkkökiväärillä. Kyllä osuu. Oli tullut katsomaan meidän ampumatuloksia, kun ammuttiin. Paremmin meni kuin pojilla. Keskimäärin. Eli ei kannata hankkiutua sinne rynnäkkökiväärin piipun pää eteen vai? Joo, ei suositella. Jos jossakin voi väittää, että joku tapahtuma on riippunut minusta, niin eiköhän se ole tässä. Mitäs niille meinaa sanoa, kun ne tulee? Ethän vaan paljasta, missä me ollaan. Kyllä. Lapin kanssa on mikä täällä on ollut semmoista erilaista, mikä ei ole ikinä ennen tullut mieleenkään? 4, 6, 7, 0. Autiotalo. Mikä sut sai lähtemään? Voitteko te tehdä sitä? Voimakas räjähdys pisteessä 26 40 47 10. 600 metriä luotteista. No niin, siinä meni. Aika lauman toimittajia ohi, montako haastattelua annoin? En kerennyt laskea. Mitenkäs olet tottunut tähän mediajulkisuuteen, mikä teidän ympärillä on syystä taikka toisesta koko ajan pyörii? No, siis minä olen tottunut siihen ilmeisesti jo aikaisemmin, koska mä olen itse saman alan edustaja, niin siinä ei ole mitään vaikeuksia mulle ollut, mutta monet on kyllä täällä olleet vähän, että voi ei joko taas. Mutta se ilmeisesti kuuluu meidän osaan, koska ensimmäisiä ollaan, niin täytyy kestää tämmöinenkin puoli. Koko ajan joku työntämässä kameraa naamaan kiinni. Näköjään jo. Edessä on viimeinen loma Suomessa ennen Libanonin lähtöä. Mitäpä meinaat puuhata? Lähden Vaasaan katsomaan vanhempia ja koiraa. Minä olen eronnut ja ei ole lapsia. Olen kyllä vannonnut, etten enää mene naimisiin, mutta sitähän ei koskaan pidä
ei koskaan, ei sitä koskaan tiedä mitä tulee tapahtumaan. Mulla on ehkä siinä mielessä helpompi lähteä, että ei tarvitse kysyä keneltäkään, että saanko minä nyt lähteä ja mitä mieltä olet. Olisi tietenkin mukava, jos olisi lapsia ja aviomies, mutta minulle tämä on ehkä semmoinen tärkeämpi asia. Se tuntuu hyvältä, kun saa olla jossakin tekemässä semmoista työtä, jota ehkä ei kukaan muu voi tehdä. Muotoilee teitä. Ei, kun mä en edes tiedä minkä näköinen se on. Se on hyvän näköinen. On tosi tyylikäs. Hyvä. No niin, hei. Moi moi. Huomenta. Onko olo vähän niin kuin alokkaalla aamulla? On vähän siitä. Sitä varmaan ihan. Tiedättekö te yhtään, että missä päin täällä on ystävät ja missä päin on viholliset? Ei ole vihollisia eikä ystäviä. Tai siis sillä lailla eritellen. Meillä on kaikki ystäviä. Ihan ihmisystävällisiä ihmisiä olette. Me ollaankin täällä. Kaikki 5 naista, jotka nyt tuli Libanoniin, ne ovat sijoittuneet tänne Jabal Marunin mäelle, joka on Finbatin esikunta-aluetta. Riitta ja Anitta ovat keittiöllä, Kirsti on komentotoimistossa ja Virpi on supatoimistossa. Aina kun tultiin sinne mäen päälle, oli vähän aikaa kävellä, niin huikat. Joo. Minun työpaikka on tässä 90, jossa sijaitsee tämä sairaala. Tämä on rauhallista aluetta ollakseen Libanoni, mutta silti meillä on 15 patruunaa Lippaassa ja Sirpaleliivissä on sitten 2 lipastettua lipasta. Mehän ei oteta partiointiin osaa, se on miesten hommia täällä. Ja onneksi joudutaan ihan kosketuksiin sitten tämmöistä isompia välikohtaisten kanssa, mitä täällä tulee. Me tarvitaan, se on kyllä ensiapua annettu, mutta me ei niiden aseellisten selkkauksiin voi osallistua sillä tavalla. Tämä on sitä humanitaarityötä, eli jaamme tuommoiset niin päivystyslääkkeet sitten tarpeen mukaan matkaa heille ja lähinnä antibiootteja, kuumesärkylääkkeitä, ihottumaa. نحن في دوة أنت طفل واحد مرتان كل يوم سبع أيوة أتذكر فقط واحد تأكل كله أسبوعين تأكل كله أوكي شكرا Mä vähän huuhtelen tuossa lopuksi, panon tähän päälle. Tähän päälle. Nyt kun hän tulee tänne, ottaa särkyläitä.
Nyt on loppunut kaikki, näitä täytyy antaa lisää. Tämä on todella hurjan näköinen, kun ensimmäistä kertaa tuon oli autossa istuja, kun se hameilemaan nosti, kun ne katoin. Miten tämä sattuu? Siinä on kuumaa öljyä kaatunut tuohon päälle. Tullaan nyt Jussi katsomaan, Apu Jussi, kuinka on pieneksi parantunut. Et ole nähnytkään viime kerralla, kun vaihtelin tässä sitä. On tässä 2 viikon aikana kovastikin parantunut. Ja kaikki on uutta ihoa, samoin täältä on parantunut kaikki nämä alueet, mitkä oli aivan vastaavaa tässä. Tämä 3. asteen palovamma, niin sitten vielä näkyy tulolla, että se erittelin, että todella hyvään suuntaan ollaan menossa. Ja Tarkoitus olisi lähettää hänet sairaalaan jossain vaiheessa ihosiirtoa varten, jotta saataisiin tuo paraneminen nopeutumaan huomattavasti. No. Kun saadaan tämä eritys tästä loppumaan, niin sen jälkeen lähdetään Tyyrin tai Beirutin sairaalaan ja siellä sitten saavat tehdä ihosiirron. Kuinka paljon näitä paikallisia täällä käy? 10–30 päivittäin, riippuen vuoden ajasta. Kesällä enemmän ja talvella vähemmän. Eli huomattavasti paljon enemmän kuin omia rauhanturvaajia. 2 kertaa enemmän kuin omia. Katipjusen. Pakat vaahit. Ei saa kaikkia syödä kerrallaan. Olisi tossa, että tähän on kova kipu, niin saakohan kaikki syödä näyttämään, että missään nimessä saa syödä kaikkia. شكرا. شكرا كثيرا. أتذكر اثنين يوم ترى هنا. إذا كانت بكرة طالع دم بيجي بكرة؟ أيوة في طالع بار بكرة. إيه إذا طالع كثير دم طالع بار بكرة إذا لا طالع دم طالع. إيه اثنين. يعني هلا صارت منيحة. إيه منيحة. هلا منيحة. طالع كويس. طالع صميل إيه شكرا. شكرا. Ei ole luita. Ne on ruhjonut vaan tämä sääriluu ja tupinnan ruhjonut. Tämä on kipeä. Panemme tähän mobilaattia ja annamme hänelle vähän tablettia. Hän on ruhjonut tämän sääriluu ja tupinnan tästä ja tämän lihaskudoksen tästä näin. Se on tuosta vasta tarkkaan. Mutta nivelessä ei ole mitään. Pystytkö sä palvelemaan vielä vai? Vai lähetetäänkö Suomeen? Varmasti. Annamme VP:tä kohta 3 päivää. Onko se tosiaan varmasti? Ne on punaiset. Kaikista naisillisuudesta luovu. Aavut luistavat ensimmäisenä päivänä. Ei katsele etees. Kävelee niin sattuu. 2 jääkäriä käveli suoraan mun perään siihen samaan paikkaan. Niin, se on siinä, juu. Eikö se ole suhteellisen lohdullista, että on tuttu ihminen hieromassa salmaa jalkaan? No mikä ettei. Ja oma ryhmän hoitaja. Joo. Sitten jäädään odottelemaan, että kuka kaatuu seuraavaksi. Joo. Reibanit ja autot ole mulle tärkeimpiä asioita täällä. Että ei täällä kukaan ihmeitä tee, mutta pyritään kumminkin auttamaan niin paljon kuin voidaan ja nämä YK-resurssit sallivat. Mikäs Allahin hylkäämä paikka tämä oikein on? No, tämä on Atsid al-Husarin kylä, joka on toisen jääkärikomppanian alueella ja
on tämä meidän pataljonan alueen köyhimpiä kyliä. Sanotaan myös Kuppakyläksi. Mistä muinen nimi? No, se on varmasti tullut tästä, että täällä on köyhä ja ihmiset elävät täällä aika eristyksissä verrattuna noihin muihin kyliin sitten. Tässä ympäristössä on ilmeisesti taisteltu aika paljon. Täällä käydään kyllä aseellisten yhteenottoja aina tulee ja ammunta on viikoittain ja päivittäinkin. Täällä tapahtuu kaikenlaista. Minkä takia te nyt olette täällä? No nyt me ollaan täällä antamassa humanitaariapua, vähän vaatteita ja myöskin pidämme vastaanottoa. Tässä me on pyritty täällä aina käymään, jos ei joka viikko, niin aina mahdollisuuksien mukaan. No niin, tässä on tämmönen vanha mamma ja hän käy joka kerta täällä, niin kuin näette, niin ikä on yli 80 ja hänellä on yskää ja päänsärkyä ja varmaan on hiukan verenpainettakin, koska kun katsotaan tätä hänen olemistansa ja kädet vapisee ja tosiaan niin nämä on ehkä jonkun aikaa vielä kuvioissa mukana. Ja koska sosiaalihuolto on heikkoa täällä, niin me annetaan tämä, mikä pystytään tässä näin. Ja eikä siinä paljon muuta. Lievitetään näitä kipuja. Kipuja tulee joka paikkaan. Siellä alkaa olla vanhoilla ihmisillä luuta ja nahkaa, että niin se on aina probleema, kun nukutaan lattioilla. Kylmät lattiat ja vetoisuutta, niin kuin nyt se on talvin aikaa. Ja, että niin yritetään lievittää vaan näitä oireita, yskää ja päänsärkyä. Noskapiin ja pannaan sillä, että niin tuu, tutei, pukra, papu. Aloitetaan. Ei. Ja lapsilla on sitten yskää, nuhaa ja paljon märkärupeaa on näköjään. Onko tarttuvia tauteja? Tiedä. Vielä. Mahdollisesti voi olla ehkä tuvia myös. Mene tonne vaunun päälle ja katso minkälaiset kengät sulla on, niin mä katson täällä, että kelle ne käy. Muuten se ei onnistu. Ei se muuten onnistu, se vie käsistä se hei. Niin anna sieltä, katsotaan, että minkälaiset kengät sulla on ja annetaan seuraavalle, kelle käy. Siinä vuoteen. Reini. Joo, okei. Tää ei voi olla totta. Morjes. Morjes. Tervetuloa. Kiitos. Joo, mä oon about joku 2-3 kuukautta mä opetin hyvin. Joo. Nopea. Kyllä ymmärretä suomalaista, ruotsalaista ymmärretä, englantia, ranskaa. Mulla on moni erilainen. Ja kun tollaista taas. Ja löytyy eri tyyppiä, löytyy jo täysin kulta. Ahmet. Minkä hintaisia varvasit tossa? 4 taalaa. 4 vaan. 500 markkaa. ei. Ei voi kusettaa. Mikä granaatin heiti se tuo oikein on? Se on miesten pisuaari, joka pitää aina joka päivä tällä lailla desinfioida, että sytytetään tämmöisellä kerosiinipensa-sekoituksella. Taitaa olla hiutaleiden, eli vastatulleiden hommia. Kyllä tämä on.
tänään on tullut? 9. päivä. Toiseen sukupuoleen kohdistuvat hellyydenosoitukset ja koskettelut eivät saa näkyä normaalissa aseman sisäisessä elämässä. Mahdollisten parisuhteiden syntyessä nämä asiat on hoidettava palvelusvapailla pataljoonan alueen ulkopuolella. Joo, sehän on ihan... Ui. Ai jaha. Ei vaan, mä olen virallisesti lukenut tämän läpi, että tiedän asiasta. Niin. Miten sä siihen suhtaudut, kun tänne on tulossa työterveyslaitoksen erikoistutkija tutkimaan sitä, että kuinka miehistö ja päällystö pystyvät sääntelemään seksuaalista jännitettä? Jaa, siihen mä kyllä tähän sanoa, että EVVK ei voisi vähemmän kiinnostaa. Ennemmin tai myöhemmin käsitykseni mukaan miesten ja naisten välillä syntyy kuitenkin niin sanottuja parisuhteita. Ei välttämättä tänä vuonna eikä ensi vuonna, mutta joskus. Ja näissä olosuhteissa tällaisten parisuhteiden syntyminen aiheuttaa jossain määrin hankaluuksia. Mitäs niille hankaluuksille sitten tehdään? Jaha, se on sitten ajan kysymys ja sen komentajan asia, jonka aikana sellaisia mahdollisesti syntyy. Ei onneksi sinun aikana. Näin luulen, ei. Se mitä tässäkin ollaan nyt huomattu on se, että täällä on aina ihmetelty, kun on miehet ollut paljon, iso kasa miehiä samassa paikassa, että minkä takia esimerkiksi miehet ei koskaan täällä tappele. Ja se on se vanha vitsi siitä, että kun täällä on naisia ja viina ei lopu kesken. Nyt on naiset ollut 2 päivää alueella ja meinasi eilen tulla jo kasvolyöntikilpailu. Täällä on tietysti sattumaa vai tällaista sattuu, mutta tällaista tää on. Pitääkö itsestänne sitten huolta? Ongelmista huolimatta kai se onnistuu. Kyllä, pärjätään. Kyllä se vain onnistuu. Jos jokin voi mennä pieleen, se myös menee. Sehän se on herra Murphyn